Hurrikaani kevään herkkupala alkaa olla pikkuhiljaa edessä päin, kun Jypillä alkaa kohta puolivälierä-sarjaa HPK:ta vastaan. Nyt pitää kääriä hihat ja ruveta hommiin. Siitä syystä me tultiin Hurrikaani TV:n merkeissä Toivolan vanhalle pihalle Manalan pajalle. HPK siis vastassa viime vuosilta. HPK ei kovinkaan monesti ole playoffeissa Jypille tuttu vastustaja. 2012-2013 kaudella kohdattiin samassa puolivälierän vaiheessa ja tuolloin Jyppi meni jatko-otteluvoitoon 4-0. Toi kausi päättyi sitten lopulta Jypin pronssijuhliin. Mutta tätä ennen saadaan mennä aina kauteen 92-93, kun Jyppi ja HPK edellisen kerran on yhteen ottaneet. Tämä varmaan johtuu osittain siitä, että HPK:lla noin menestyksen suurimmat vuodet ajoittu tuonne 2000-luvun alkupuolelle, kun Jypi vastaavasti ei ollut vielä tätä nykyistä nousuaan silloin aloittanut. Ja sitten viimeisen 10 vuoden aikana roolit on kääntyneet ikään kuin päälaelleen, kun Jypistä on tullut vakiintuinen tekijä pudotuspeleissä ja mitalitaistossa. Kerho vastaavasti on sitten joutunut viimeisen 10 vuoden ajan vähän enemmän kamppailemaan ylipäätään pääsystä 10 parhaan joukkoon. Ja tuo 92-93 kausi, kun tuli mainittua, niin sehän on monille Jyppifaneille varmasti kitkerä ja katkera muisto. Jyp HT, No Smoking Team, välierissä otti silloin yhteen HPK:ta vastaan. Ja viidennessä ratkaisevassa ottelussa jatkoajalla Marko Kyypalo uitti todella jyväskyläläisittäin ikävästi kiekon läpi, josta Marko Leinosen puikoista verkkoon HPK sillä maalilla finaaliin ja Jyppi pronssiotteluun. Tätä ennen oli vielä justiin aiemmin HPK:n päädyssä ollut Jypillä tolppalaukaus, mutta minkäs teet? Tosin silloinkin toi kausi sitten päättyi pronssijuhliin, kun Jyppi kepitti pronssiottelussa ässät. Ja Hurrikaani TV:ssä totta kai nyt siis luvassa Playoffs Extraa haastattelussa Jypin kokeneita pelaajia. Analysoidaan ensin vähän tuota päättynyttä runkosarjaa, miten meni, ja sitten otetaan katseet kohti pudotuspelejä. Kokeneet jyyrät muun muassa analysoi vähän sitä, että onko kenties tämän kauden Hurrikaani joukkueessa nähtävissä jotain yhtymäkohtia noihin kahteen edelliseen mestaruusjoukkueeseen. Ihan muutamalla sanalla ne aika surkea alku ja hyvä loppu, että jos sen noin ytimekkäästi laittaa, että nihkeästi lähdettiin liikkeelle, että kyllähän siitä meidän pelistä koko ajan aisti sen, että, niin kuin, että siinä on niin kuin hommat kasassa, mutta se ei ihan kestänyt ihan loppuun asti aina peleissä ja sitten se sortui siinä kolmannessa erässä viimeistään se meidän peli. Ja kyllä oli koko ajan sellainen fiilis, että tässä kun saadaan niin kuin palaset kohilleen, niin varmasti rupeaa tulee voittoa ja moni muukin sanoi sille aina, että kyllä siihen niin kuin jakso uskoa joukkueessa koko ajan. Ja no sitä on sitten kovasti mietitty, että mistä se johtui sitten, että yhtäkkiä lähti tulemaan voittoja, mutta hyvä, että lähti kuitenkin. Parilla sanalla, joka alussa hosui, niin lopussa väsyi. Lähti ehkä vähän heikommin käyntiin, mutta lopetettiin sitten aika hyvällä tavalla. Pelattiin hyviä otteluita, oikeastaan erittäin hyviäkin välillä. Silti tuli tappio niskaa. Voitettiin silloin tällöin. Ei ollut niin vahvaa se pelaaminen meillä, mitä varmaan lähdettiin hakemaan. Ja pikkuhiljaa sitten joulun tienolla rupesi joukkue yhtenäistyä, rupesi löytyä sieltä niitä elementtejä, mitä oltiin syksyn aikana harjoiteltu ja haettu. Ja sitten se yhtäkkiä vaan loksahti kohdalle ja rupesi tulemaan niitä voittoja, se rupesi ruokkiin sitä vahvaa yhtenäisyyttä ja sitä joukkueen tekemistä. No meillä oli aika selkeä kaksijakoinen runkosarja. Aloitettiin vähän heikommin, syyskausi oli vaikea ja paljon tappioita tuli. Ja sitten joulun jälkeen niin otettiin hyvä parannus siihen ja saatiin kerättyä pisteitä ja kivuttua sarjataulukossa ihan hyville sijoille. Että vähän jäätiin meidän runkosarjan tavoitteesta, mutta se jättää taas sopivasti lisänälkää vielä tuohon playoffiin. Hyvä, nousujohteinen ja ihan tuottoisa ja siihen on hyvä, siitä on hyvä jatkaa. No, tämä on nyt ylöspäin menossa. Aloitettiin syksyllä tosi vähän huonommin, pelattiin sellaisia huonoja jaksoja ja sitten tässä pikkuhiljaa kohti kevättä pitää parantaa niin kuin normaalistikin. Aurinko nousee, niin pelit paranee. Ei varmaan eroa muidenkaan ihmisten mielipiteistä, että syksy oli vaikeeta ja iso pettymys ja hankalaa ja sitten tämä kevätkausi taas joulun jälkeen, niin varmasti oli iso yllätys kaikille, että minkälainen putki tuossa joukkoille tuli, että se oli huikea saavutus sitten.
keväthän oli yhtä hienoa rallattelua. Arki rupesi olemaan loistavaa, voittoja tuli, niin arki oli loistavaa, mikä sitten aina tuo sen iloisuuden tähän ja voittamisen meiningin. Ja oikeastaan se jatkuu koko ajan, kevään ajan siitä. Ja sitten kun se arki on mukavaa, niin sitten voitot rupeaa ruokkia sitä, että päästään illasta toiseen mukavasti. Ja ei tässä niin oikeastaan mitään muuta kuin annettiin mennä vaan. Ja totta kai niitä vahvistettiin, niitä omia hyviä juttuja koko ajan. Ja nyt sitten kun odotellaan tässä playoffeja, niin on ihan vahvalla mieli, että runkosarja on kuitenkin mennyt hyvin. Taisteltiin ihan loppuun asti kakkossijasta ja loppujen lopuksi sitten nelossia siihen, mitä syksy oli, niin oli erittäin, erittäin hyvä suoritus. No mulla ensimmäistä 10 peliä meni vähän siihen liikavauhin hakemiseen, mutta sitten löytyi ihan hyvä datsi siihen ja vähän oli pisteputkeekin siinä ja ihan hyvillä fiiliksillä tästä kaudesta. No vähän sama kuin koko joukkueellakin oli, että alukaus oli vähän huonompi ja oli vähän ongelmia oli kyllä omassakin pelaamisessa, mutta kevättä kohti alkoi sitten vähän paremminkin löytymään tuo peli. Toivotaan, että vielä pääsi vähän kokeilemaan sitten, että mitä se kulkisi. Tähän se vähän niin kuin menee joukkueen mukana yleensä se omakin fiilis, mikä siitä kaudesta oli. Että niin kuin tuntui, että koko ajan parani loppuu kohden se peli. Ja paikkoja oli koko pitkin kautta olla tehokkaampikin, mutta ehkä niillä oikealla hetkellä pystyi sitten itsekin auttamaan joukkuetta ja päästiin tosiaan niin kuin yksilötasollakin parannettiin koko ajan, että siinäkin on varmaan se syy, miksi joukkueena parannettiin. No, se meni varmaan aika linjassa niin kuin joukkueen kanssa, että loppuu kohde parempaa tekemistä. Eka puolisko huono, toinen puolisko erinomainen. No ei nyt ihan erinomainen, mutta niin, ihan hyvä. Aika lailla samalla lailla mitä joukkueella, että aloitettiin huonosti ja saatiin onneksi kirittyä sitten siinä. Vähän ennen jo joulua, joulusta alkoi sitten tuloksetkin kääntyä. No ei. Sitä ihan niin kuin on puhuttu, niin ei nyt sitä odottanut vielä, että se olisi tää kausi ollut ehkä se tulokaskausi, mutta hyvin meni silleen, miten itse ehkä odotin, niin vielä paremmin, yli odotuksista niin sanotusti. Tuli pisteitä ja vastuuta tosi hyvin. Kyllä se oli täyttä lentoa heti alusta pitää, että ei tullut tuollaisia suontovaiheita kuin joukkueella. Tyytyväinen esityksen. No se on sitä samaa tasapaksua. Pitää pikkuisen peterätä. Kyllä se peilaa tämä joukkueen menestystä, mun omakin pelaaminen. Että välillä oli hyvää tekemistä ja välillä vähän huonompaa, mutta yritetään nyt playereissa sitten olla parhaassa iskussa ja saada mahdollisimman hyvää tulosta aikaa. No innokkaasti totta kai, että kyllähän nämä on niitä pelejä, missä kaikki haluaa olla. Ja niin sanottuja tosi pelejä. Nythän tässä vasta niin aletaan pelaamaan ihan konkreettisista asioista. Ja kyllähän se sitten ratkaisee sen, että onko se kausi niin miinus- vai plusmerkkinen. Että siinä se pitkä runkosarja aina unohtuu ja runkosarjassa haetaan tietyt asetelmat. Ja totta kai niin pitää pelata niin hyvin, että pääsee sinne playoffeihin. Mutta kyllähän ne playoffit sitten aina ratkaisee sen, että onko se hyvä vai huono se kausi. Ja siinä mielessä mun mielestä urheilua parhaimmillaan, että voitoilla niin oot sankari ja juhlitaan ja tappioilla niin mennään kesäksi miettimään, että mitä sitten tää toisi. Tosi jännittyneen fiiliksi, että hienot pelit tulossa ja tää on sitä niin sanotusti kliseisesti sanottua, että kiekkoiden parasta aikaa kevätkausi ja kunnon pelit ja pelataan tosissaan siitä, että kuka nostaa kannua keväällä ja siihen on matkaa ja monta joukkuetta pitää voittaa ennen sitä, mutta sarjat on pitkiä, mutta hyvillä fiiliksillä ollaan lähdössä jahtaamaan kannua. Tämähän on kulta-aikaa niin katsojille kuin kaikille meille, ketkä yhtään Jyppiä seuraa. Auringonpaiste puuttuu vielä, mutta se varmaan tulee ensi viikolla. Odotukset on kovat. Kyllä mä uskon, että me taistellaan ihan kirkkaimmasta mitalista tänä vuonna.
No hyvillä mieli, että ne on ihan mahtavia pelejä. Että tässä on vaan turhan liian pitkä tauko nyt runkosarjan jälkeen, että voisi alkaa jo pelaamaan ihan hyvin niitä. Mutta tosi odottavin mieli ja varmasti tulossa tosi kova sarja. Kovin odotuksia. Ja on mielenkiintoista nähdä, että aina väillä voi olla pelaajia, jotka sitten nousee vielä varrasvaloihin vähän niin kuin puskista. Että ei aina ole samat tutut kasvot, jotka väillä ratkaisee niitä pelejä. Niin suuri odotuksia ja toivottavasti mennään pitkälle. No, Kerho on tunnetusti aina vuosien saatossakin ollut hyvin semmoinen liikkuva ja kiekollinen joukkue ja tykkää tehdä paljon maaleja. Että kyllä meidän pitää pystyä vastaamaan heidän luisteluun ja tiiviseen viisikkopeliin, että saavat mahdollisimman vähän maalipaikkoja. Ja sitten taas itse pyrkiä hyödyntämään kaikki maalipaikat mahdollisimman hyvin. No kyllä se tulee olemaan tiukkoa. No ei mä nyt tiiaksi hirveästi yllättänyt HPK-vahvuus, että niillähän on tosi kova rosteri. Erittäin tiukkoa kamppailu tulee, että siellä on laadukkaita pelaajia ja paljon kokemusta näistä peleistä. Tarkkana saadaan olla. Kaksi kovaa joukkuetta, että varmaan tiukka ja tasainen sarja. Että niin kuin tämä koko liiga on ollut tänä vuonna, niin äärimmäisen tasainen ja se on mun mielestä hieno juttu, että mielenkiinto on ollut paljon ja paljon ollut hyviä joukkueita, ketä ehkä alkukaudesta niin kaikki ei osannut välttämättä ihan noita sijoituksia noin laittaa, miten ne sitten päätyi, mutta niin Jyppi ja HPK kun on vastakkain, niin siinä pelaa hyvät joukkueet vastakkain ja varmasti tulee kovaa vääntöä. No varmasti ihan kovaa kamppailua ja vauhikasta kiekkoa luulen, että tulee olemaan. Että vauhikkaita joukkueita ja kuitenkin playoffissa tulee aina vähän se fyysisyys lisää ja sitä tulee varmasti olemaan ja tuntuu, että tulee varmasti pinnassa molemmin puolin. Ja kärsivällisiä pitää olla, että pitkä sarja kuitenkin, että kuitenkaan sarja ei ratkea yhteen kahteen peliin. Että pitää olla kärsivällinen ja jaksaa tehdä työtä niin kuin 4 voittoa asti. HPK, mitä on näitä pelejä katsonut, niin se on varmaan yksi koviten luistelevia joukkueita. Hyökkääjät on tosi kovia luistelijat. Kyllä meidän niin kuin puolustuksen pitää olla tosi hereillä siihen liikkeeseen, mikä HPK:lla on. Et kyllä me hyökkäyspelissä pystytään taas luomaan koko ajan paikkoja, sit siitä mä oon ihan varma. Mutta se puolustuspeli on nyt se kaiken A ja O. No HPK on mun mielestä aika tietysti nousujohteinen ollut tällä kaudella erittäin hyvin. Elikkä että jos ajatellaan joukkueena, niin erittäin liikkuva, mun mielestä pelikurialainen joukkue. Tekee asioita niin kuin tavallaan he haluaa ja heiltä on pyydetty. Hyvin tämmöinen jypinäköinen joukkue, pystyy liikkumaan, on vahvoja persoonia, on hyviä yksilöitä ja maalivahtipeli on ollut hyvä. Nyt tämä on ollut varmaan se suuri, mitä HPK:lta löytyy. Kyllä mä sanoisin, että turkulaisen Jerrys. Ai mun lisäksi. No otetaan kenttäkaveri turkulainen. Se tulee ratkaisemaan jonkun pelin. J.P. Hytönen. Sanotaan vaikka, että Niku Sami nousee esiin. Että ei ole vissiin kahdesta playereita päässyt pelaamaan, mutta tänä vuonna sitten näette. On vaikea nimetä nimiä, mutta siis sekä nuorta että vanhaa kaartia, niin kyllä mä uskon, että on ollut vähän sen näköistä, että tietyt pelaajat, niin niillä on vielä vähän enemmän kevättä rinnassa. Juuso Pulli numero 2. No, Suomelalla on ollut tapana nousta jopa kapteeniksi playoffeihin yleensä. Mutta en tiedä, saadaanko me sitä tapahtumaan tässä. Mutta siellä esimerkiksi niin kuin vähän onnistelin tuossa, että Salmion Mikko saattaisi jopa niin kuin playoffeissa päästä sitten lentoon. Että sellaista menoa oli ainakin viime pelissä. No meillä on paljon hyviä pelaajia, paljon nuoruuden taitoja, paljon hyvää kokemusta ja semmoista. Että kyllä me mennään niin kuin laajalla materiaalilla, että emme lähde nostaa ketään yksilötä esille. Että joukkueena mennään ja silloin kun joukkue pelaa hyvin, niin yksilöt onnistuu sillä sisällä. No kyllä mä sanoisin, että toi Nättisen Joonas, että Nädellä on hyvä boosti päällä, tullut hyvin onnistumisia nyt ja varmasti nyt keväälläkin, että kyllä mä ootan, että Näde iskee tänä keväänä. Kyllä mä veikkaan, että rupeaa tätä
parantamaan peliä nämä vanhemmat pelimannit. Täällä on hyvä Ossi. Tulee olemaan hyvä Tavi. Pelon loistavan kevätkauden. Ja Sami Niku on kasvanut ihmisenä ja pelaajana tosi paljon, että tulee varmaan olemaan hänkin hyvä. No yhtäläisyyksistä ehkä kyllä siellä se tietty ydin on kuitenkin edelleenkin sama porukka, mitkä on ollut jo vuonna silloin 09. Että se on varmaan ehkä se iso yhtäläisyys. Eroavaisuus, niin kyllä meillä tänä vuonna mun mielestä kuitenkin meidän puolustuspää on vähän kokematon. Niin kuin sillä lailla, mitä se oli siinä niinä kahtena mestaruusvuonna. No yhtäläisyyksinä on, meillä on kaksi hyvää maalivahtia, tai molemmat on pystyy voittamaan pelejä, että se on hieno juttu, että ihan sama kumma heittää peliin, niin joukkueen luotto on varmasti 100-prosenttinen. Ja sitten meillä on laaja rosteri, vähän samaan tyyliin kuin on aikaisempinakin menestysvuosina ollut, että on paljon pelaajia ja päästään terveenä aloittaa, niin se on hieno juttu. Ja tietenkin meidän yhtenäisyys ja joukkueen eteen pelaaminen on varmasti samoja juttuja, mitä aikaisemminkin on. Kyllä meillä oli ehkä silloinkin niin kuin hyvä miksi siinä oli sopivasti kokemusta ja nuoria lahjakkaita kavereita. Ja kyllä sitten playoffeihin mennään ja niin se on aina ne kaikista pienimmät asiat ratkaisee siellä, että kuka sen voittaa sitten loppujen lopuksi, koska sitten playoffeissa joukkueiden tasoerot on kuitenkin niin pieniä, niin sitten ne ihan pienet erot pelin sisällä ja pelistä toiseen, niin tulee ratkaisessa. No, tää on semmoista yhteen hiileen puhaltamista. Et kaikki taistelee loppuun asti ja luottaa kaveria, auttaa kavereita kentällä. Et tässä ne yhtäläisyys on, että tällä porukalla niin varmaankin on mahdollisuus mennä ihan tappiin asti. Jokainen joukko on aina omaa juttuja, jokainen kausi aina oma tarina ja niitä on hirveän vaikea verrata. Kausia ja joukkueita keskenään. Tietenkin helppo aina sanoa, että kun on kauden päätteeksi niin juhlinut mestaruutta, että siinä on ollut jotain spesiaalia. Ja totta kai siinä aina, varsinkin silloin kun voitat, niin siitä tulee jotain spesiaalia. Mutta hyvä mahdollisuus meillä pelata meidän parasta peliä tälle vuodelle keväälle. Ja sitten sen näkee, että mihin se riittää, kuinka monta voittoa sillä saa. Mutta oikealla lailla, kun saadaan näistä meidän vaikeuksista oppia, että kuitenkin meillä oli pitkä ja vaikea syksy ja varmaan kasvettiin siinä joukkueenakin yhteen, niin siinä voi olla semmoinen vahvuus, mikä voi kantaa meitä pitkälle. Vauhtia! Hyvä! Ja nyt onkin sitten aika, kun ruvetaan takomaan raudasta kultamitalia.